Tervetuloa uuden videon pariin. Ja aloitetaan video saman tien sillä, että viimeksi kun asennettiin tuo alustasarja, niin mä saan siitä testattua tässä saman tien ja yllättää yksi teuraaja. Tosiaan meidän asiakas ja hänen poikansa on kiinnostunut Japski-autoista ja ylipäätänsä autoista. Eli hänen faija menee käymään hänen kanssa motonetissa. Mä ajan sinne motonetin pihalle ja yllättää kaveri, että tulee sieltä sitten kyytiin ja rullaillaan tänne talolle päin. Ja sit heti 11 alkaa duuni. Tää on semmonen ihan pieni kuljetus vaan sieltä tänne ja katsotaan minkälaiset fiilikset sitten kaverille jää. Sitten duunin jälkeen tulee yksi hyvä ystävä tänne ja täältä mennään sitten kaverin luo ja meillä poikien iltaa sitten. Ja ei ole frendi ollut kansa-auto kyydissä kertaakaan, niin katsotaan saadaanko me minkäännäköistä reaktioa aikaiseksi sitten. Mutta eipä sen oikeastaan läätää ajellään. Lataa GoPro-akut, et mä en tiedä miten paljon mulla akkuu. Mä koitan olla mahdollisimman vähän ottaa nyt GoPro-video tässä alkuun, että saadaan edes jotain sitten videolle. Varmaan tossa teippauksessa, kun oli timelapsea tein, niin siinä akku meni ja unohdin lataa. Joo, eli mä lähden nyt tosiaan rullaan, laitan ton navin tonne. Mä en oo käynyt aikaisemmin tossa Bembölen motonetissä. Huomaan heti tän alusta, että nyt on niinku jämäkämpi, on jäykempi. Ja kyllä pakko sanoa, että on kyllä tarkempi kans tällä ihan ensimetreillä. Menen tosta nyt kehälle. Joo. Mitä itse hakee, eli on jäykkä. Ei siis, tää ei ole mitenkään niinku semmonen kivireki, mutta tuntee, että on jämäkkä alusta. Mutkaa pystyy mennä kovempaa, se ei niian niin paljon. Ja on kyllä hyvä tuntune. Katsotaan tossa myöhemmin vielä jotain kokonaiskuvaa tästä alustasta. Säästänyt kamera akkuun, että saadaan jotain materiaalia, kun kaveri tulee kyytiin. Teippauksista ei ole tullut vielä tässä vaiheessa videota ulos. Mulla oli ajatus, että mulla on noin teipit kyljessä ja kaveri ei tiedä, että auto on saanut vähän päivitystä. Niin näkee sitten ekaa kertaa tän auton kans, kun tää on vähän eri kuosissa kuin pelkäs kummas kuosis. En tiedä onko vielä täällä paikan päällä, mutta varmaan kohtapuoli tulee, jos ei oo. Itse olin snadisti etuajassa. 10 minuutin päästä sovittiin vasta. Sieltä tulee sienta. Näin. Tosiaan vielä ei ole vielä teippejä saanut maaliin asti. Toivon mukaan ensi viikon aikana. Moro! Morjesta! Joo, lähdetään rullaa tosta alalle päin. Joo, mennään tuolla normivyöllä, kun mulla on toi penkki tossa. Hei! Nauti. Mennään ihan hissukseen. Päästä minulliset pääse perässä. Mitä te tulitte motonetista hakemaan? Mitä sä keksi selityksiä? Mä tiedän. Kuhan vaan tulitte? Lähdetään rullaille.
tosiaan ajeltiin tänne firmalle ja sai poika olla hetken aikaa kyydissä. Ja... Mitä tykkäsit? Oli kiva. Se olisi nyt työpäivä pullon kanssa ja mä ootan hetken aikaa, että frendi tulee vielä tänne, se jättää oman auton tähän ja me lähdetään Chaserilla liikkumaan sitten tuonne Viikin suuntaan. Ja käydään kaupan kautta ja sitten istutaan iltaa. Mä jätän kameran siksi aikaa tosiaan pois, eli siitä illasta ei tule mitään materiaalia sitten. Kiia tuli pihaa ja otetaan frendi tuosta kyytiin ja lähdetään jatkaa matkaa. Auto varmaan voi olla tossa. Joo. Oho, täällä istutaan pikkasen matalammalla kuin viimeinen tottu. Missä kaupassa käydään? Olisiko, no, mä tiedän, onks Jumbo? Jumbo käy mulle. No. Saavuttu ja mitkä oli Rinon fiilikset nyt? Oli kyllä kova peli, ei siitä pääse mihinkään. Jees, me lähdetään nyt jatkaa iltaa ja jätetään kamera pois pelistä. Siinähän se ilta meni kavereiden kanssa ja nyt mä tosiaan otin kaverin takas tänne ja lähden valumaan kotiin päin. Mä oon Chaserilla ajanut aika lailla 500 kilometriä tuolla uudella alustalla ja mun on oikeesti pakko vaan kehua. Se on ihan helvetin hyvä tuntina, siinä on hyvä pintajäykkyys. Mä en oo sitä kokeillut edes pehmeämmällä, koska mä tykkään siitä semmosena, mitä se nyt on. Siinä on siis tosi hyvät säädöt vielä sen jäykkyyden suhteen. Ajotuntuma, sanotaan, että jos joku kuoppakin tiellä ja sitä on joutunut väistää, niin se itse ohjattuvuuden tuntuma on helvetin hyvä, eli se reagoi just siihen, mitä sä niinku haluut. Ja missään kovemmassa kuopassa tai töyssyssä ei niinku pamauta tai mitään vastaavaa, ei tunnu semmoisen kivireeltä tosiaan. Meikä on ihan helvetin tyytyväinen, tykkään tosi paljon. Mut joo, otetaan tää loppuun vielä, kun vaihdetaan tuohon Brevikseen toi startti. Mulle tuli tosiaan Japanista se käytettynä, se oli alle 100 000 ajettu, olisiko ollut joku 60 000 ajettu. Käytetty startti ja se saapui ja isketään tuohon autoon kiinni ja katsotaan miltä se vaikuttaa. Joo, eli siinä on tää käytetty startti. Eli akun miinusnapa irrotettu ja tosiaan startin ton rungan mä jätän tuohon laatikkoon kiinni, koska noi pultit on tuolla laatikon puolella ja tonne ei pääse käsiksi millään. Niin mä irrotan täältä sitten itse rungosta ton startin ja vaihan sen siihen. Mulla on tosta vielä toi mutteri tossa kiinni ja sen mä löysään ja sitten tiputan ton startin pois tosta. Eli tosta noi pitkät pultit irti ja tuosta koko paketti pois. Eli tossa on toi startti ja runko irti ja sit toi startti työnnetään tonne paikalleen. Pultit ja mutteri kiinni. Eli tosta noi pultit nyt irti ja mä laitan tähän. Laitan teippiin, että toi ei lähde tosta sitten irti, eli tää runko toisistaan. Laitan teipit molemmille puolille. Tossa toi runko, mikä on nyt tuolla itse autossa paikallaan ja tässä toi teipattuna kiinni ja tämän nyt työnnän sinne ja laitan paikalleen sitten noi pultit ja mutterit. Eli nyt on startti sujahtanut tuohon paikalleen ja laitoin kaikki kiinni tosta. Sitten vielä tuolta hakun puolelta kaapeli kiinni ja kokeillaan käyntiin. Kaapeli laitettu kiinni ja nyt kokeillaan tuosta autoa käyntiin. Noniin. Nyt olisi niinku siltä osin kondiksessa.
Eli startti on siihen nyt uusittu, minkä mä lainasin Chaseria tosta. Ja nätisti käynnistyy ja nätisti käy. Ennen kuin auto lähtee trailerikyydillä maalaamon puolelle, niin mun pitää käydä kaikki alustapuolelta pultit läpi, että kaikki on kiinni ja pyörämutterit olisi kiinni ja kaikki siinä mallilla, niin saadaan se sitten turvallisesti kyytiin. Ja tältä osin ei nyt muuta.